Matkailuvirkailija toimii matkailun neuvonta- ja myyntitehtävissä. Hän esittelee ja myy asiakkaille erilaisia matkailukohteita, suunnittelee matkareittejä sekä tekee matkailupalveluiden ja matkojen varauksia. Matkailuvirkailijat työskentelevät matka- tai matkailutoimistoissa, hotellin vastaanotoissa ja myyntipalveluissa, matkailualan keskusvaramoissa, liikenneyhtiöiden myyntipalveluissa ja terminaaleissa, ohjelmapalveluyritysten toimistoissa ja opastuspalveluissa. Matkailuyritykset ja toimintaympäristöt ovat kansainvälisiä, joten alan ammattilaisilta odotetaan monipuolista ja laajaa kielitaitoa. Pohjois-Karjalan ammattipisto Joensuun palveluissa matkailuvirkailijan opintoihin sisältyy matkailu- ja kulttuuritietoutta, matkailupalvelujen tuotteistamista ja myyntiä, toimistotehtäviä ja liikeviestintää sekä ohjelmapalveluja. Ruoan valmistusta ja leipomista harjoittelet opetuskeittiössä. Asiakaspalvelua ja opastuksia harjoittelet oppilaitoksen kotimaisia ja ulkomaisia vieraita opastaessasi. Koulutukseen sisältyy työssä oppimista kotimaassa tai ulkomailla. Alalla toimiminen edellyttää hyvää fyysistä kuntoa. Kohti vastuullisia valintoja. Pohjois-Karjalan ammattiopisto Joensuun palvelut, oppijoita ja työelämää varten.